laatoitut saumaukset on kuivannut, ollaan kaikki pyyhitty, laitettu tuohon teippi. Sitten laitetaan silikoonit. Ja kun tää teippi on täällä, niin ei tarvitse kuin roiskia vaan tänne. No mitä sanoi äskeinen kehonrakentaja? Sormella vaan. Vähän mitä kohrauda työkaluja kannattaa ostella tämmöseen. Sormella vaan. Noin, ja sitten otetaan heti teippi pois. Heti teippi pois. Muuten se jää semmonen raita siihen. Ikävä. Tää on vähän tiukassa. Alaskaappi. Siinä on jalat kiinni. Ja tässä tapauksessa laitan sen tänään ensin liimalla. Menti varoa silikoonia. Joo. Näin. No niin. Tässä on tämmöistä väritöntä liimaa. Ei porata reikiä seinään. Noin. Pysyy 100%. Mulla on siellä merkki, sivumerkki, 60 senttiä. Pesukone mahtuu. Nyt näyttää siltä, että joutuu vähän tätä jalkaa nostamaan. Noin. Otetaan sieltä jälki pois. Katsotaan, että se on suorassa. Vielä varmistetaan vatupassi toisinpäin. Jos vatupassi on saanut vaikka vähän kipeätä. No niin, sitten lattia
ja silikoonit on laitettu. Otetaan tämä valkoinen tämän seinään. Tässä on tarvitse teippiä. Jaa. Ajaa. Ahaa. Liimattu. Liimattu. Vaaro.